kesäteatteriesitystä. Ensi iltaan tulee kesällä Viulunsoittaja katolla -musikaali. Somerniemen musiikkiteatteri perustettiin viime syksynä. Nyt se on valmistelemassa ensi-iltaan tuttua musikaalia Viulunsoittaja katolla. Suurta harrastajajoukkoa luotsaa ja ohjaa mezzosopraano Minna Tyni. Alkujaan tämä oli Somerniemen oma juttu, mutta kyllä tässä on paljon tullut ympäri Someron aluetta mukaan myös. Että somerniemeläinen juttu, mutta että kyllä tämä on ihan koko Someron alueen voimavaroja mukana tässä. Meitä on yhteensä noin 50 henkeä, jos otetaan mukaan kaikki talkootyöläiset ja avustajat, tällaiset 30 hengen kuoro, 5 hengen orkesteri ja sitten nämä järjestäjät kaikki, jotka pyörittää sitä näitä paperiasioita. Talkoovoimilla pääasiassa tehdään, mutta kuitenkin varmaan rahoitusta jostakin täytyy saada. Kyllä tämä teatteri on Somerniemi-seuran alaosasto, eli tämä Somerniemi-seura tukee meitä tässä. Sitten Someron kaupunki on tukenut meitä jo ja sitten sponsorirahoilla ja talkootyönä. Marraskuussa Viulunsoittaja katolla -musikaalin lauluharjoitukset aloitettiin. Ja heti kun ilma antaa myöden, aloitetaan myös ulkoilmaharjoitukset. Somerniemen musiikkiteatterilta puuttuu vielä näyttämö ja katsomo, mutta nekin ovat rakenteilla. Ne on parhaillaan rakenteilla, että kyllä meillä paikka on, mutta se ei ole vielä sellainen kuin tulee olemaan. Että se on Somerniemen kesätorin yhteydessä Metsolan sisäpihalla. Sinne tulee 200 hengen katsomo ja sitten se Metsolan se sisäpiha on tämä Anatevkan kylä 1905 Venäjällä. Juutalaisaiheinen musikaali Viulunsoittaja katolla on tullut tutuksi ympäri maailman ja myös Suomessa. Musikaalin melodiat Rikas mies jos oisin ja Nousee päivä, laskee päivä ovat musikaalin tunnetuimmat kappaleet. Somerniemen musiikkiteatterin musikaalissa maitokuski Tevjenä nähdään Harri Nurmi ja hänen vaimonaan Koldena esiintyy Sari Fonsel Paju. Somerniemen Viulunsoittaja katolla saa ensi-iltansa heinäkuun 1. päivä ja esityksiä on yhteensä 7 kappaletta. Silloin Somerniemellä on mahdollisuus palata vuoteen 1905 ja seurata maitokuski Tevjen ja hänen perheensä vaiheita. Ja musikaali Viulunsoittaja katolla on mahdollisuus nähdä ensi kesänä ainoastaan Somerniemen musiikkiteatterin esittämänä. Kyllä, jos ensi kesänä aikoo nähdä kesäteatteriesityksenä Viulunsoittaja katolla, niin kyllä täytyy tulla Somerniemelle. Somerniemen Viulunsoittaja katolla on Viulunsoittaja katolla ihan perinteinen. Kyllä, siellä on Viulunsoittaja katolla. Siis täytyy paljastaa, että se on stuntti. Viulisti on orkesterin mukana soittaa. Osa